No niin, katsotaan jakson, kun mä nostaa 15 kiloa. Yhkahko nyt. Easy. Toinen käsi. Yhkahko nyt. Ei perskele. Yksi, kaksi, kolme. Ei. Toisella nousi kuitenkin jo. Mutta sitten tälleen ei nyt ehkä ihan paras tekniikka, mutta kuitenkin. Sohvaurheilua. Ei vitsi, kun tää sohva upottaa, niin se tekee tästä vasta vammaa. Tää niin painava, että tää upottaa mut tänne sohvaan. No, kuitenkin pystyy, ei ota jossain määrin.